niin, perjantailla salihommia. Sai tätä vierailevan vahvistusta. Kiitos Markku Nirkkos. 2 tunnin auton matkalta suoraan salille. Alkulämpö valmis, eikö? Penkin lämmiteli täysin. No niin, ei muuta kuin salille. Että penkkipäivä tänään. Minkälaisia penkkejä olette tehnyt vielä? Yhteyttä 2 kertaa 6 isolla jaksolla. Okei. Miken ohjelma? Joo. Klassista. Mitä tänään pitäisi tulla? 90 pitäisi tulla 6, toivottavasti 8 kiloa. Okei. Nostaa ensi kerralla. Selvä. Markku tekee tässä siis pakkotoiston Mike Sirenin tutuksi tekemää 2 kertaa 6 systeemiä, jossa ensin pääliikkeessä nostetaan 1 kutosen sarja ja sitten jos saa vielä toisen kutosen sarja, niin seuraavassa treenissä sitten laitetaan 2,5 kiloa lisää saman painoa. Jos taas se toinen sarja jää vajaaksi, niin tehdään samoilla painoilla kuin edellisessä treenissä. Ja jos taas heti ensimmäinen sarja jää vajaaksi, niin siihen toisen sarjaan tiputetaan 5 kiloa painoa ja yritetään uudestaan. Markku oli tässä hiukan modannut systeemiä, eli oli laittanut itselleen tavoitteeksi, että toisen sarjan pitäisi tulla 8, että saa seuraavaan treeniin lisätä painoja. Yhtä vajaaksi jäi, että ensimmäisen sarjan tuli 6 ja toisessa 7. 2 kertaa 6 on hyvin tyypillinen voimatreeni pääliikkeelle. Yleensä kaverina tehdään sitten jonkinnäköisiä apuliikkeitä penkille, esimerkiksi vaikka ranskalaista punnerusta tai ojentaja punnerusta tai vinopenkkiä. Mulla päivän pääliikkeenä oli voimanostokyykky. Voimanostokyykkyssä siis kyyketään tasapohjaisella kengillä. Ollaan aika leveällä asennolla, selvästi enemmän taaksepäin kuin peruskyykyssä. Se on siis enemmän tuonne takareisiin pakaroihin, alaselkään. Ihan mukavasti liikkuu. Vähän jäi vajaaksi kyykyt, nyt ensimmäistä kertaa tällä kaudella kuvailin näitä leveitä kyykkyjä, mutta ei siinä mitään. Hyvää takareisitreeniä. 4 elosta tein 110 kilolla. Ja erilaiset keskivartaloliikkeet kuuluu oikeastaan mulla joka treeniin ja itse asiassa Markullakin hyvin pitkälti. Tänään kokeiltiin kaikenlaisia erilaisia liikkeitä, joista yksi nyt on tää lankku lisäpainoilla. Tällaiset erilaiset staattiset pidot on tosi hyviä syville vatsalihaksille. Ja ne on just niitä, mitkä tukee sitten paitsi frisbeegolfissa niin ihan jokapäiväisessä elämässä. Että istumatyötä tekee, niin monella on noin keskivartalolihakset aika heikot. Tässä mä tein 40 kilon lisäpainoilla, semmonen reilun minuutin pitoja. Tän jälkeen mä kokeilin vähän itselläni uutta vatsalihasliikettä, eli tämmöstä vatsarutistusta ylätaljassa. Markku sitä tekee säännöllisesti treeneissä ja sitten koittaa vähän neuvoa mulle tuossa liikeratoja. Eli tuossa se sanoo mulle just, että lantio kääntyy vähän eteen. Pitäisi pitää se suoraan pystyssä ja sitten taittaa siitä suoraan vatsalihaksella. Tein kuulemma vähän liian reuhtomallakin niitä, että hiukan saisi hidastaa ja tehdä vähän rauhallisemmin. Ja ihan senkin takia, ettei käy näin kuin tässä nyt käy, että kun oikein rysäyttää, niin lyö naamansa aika lujaa tonne lattiaan. Markku kokeneempana näyttää vähän mallia, miten se tehdään. Ja kyllähän se tyylikkäästi menee, siinä ei paljon alakroppa liiku, että yläkroppa tekee työtä. Niin, ja video on siis nopeutettu. Ei ihan noin reuhtomalla tehnyt kuitenkaan Markku. Ja montas näitä? Tässä on yksi mun suosikkiliikkeen kyydillä. Ei tarvitse hirveän montaa toistoa tehdä, kun saa mukavat poltteet aikaan tonne kylkiin. Tässä mä tein ihan 5 molemmat puolille ja ei olisi kyllä enempää paljon tullut. Mä voin lopuksi tehdä noin. Hyvä liike. Mikäs sulla on tämän liikkeen treenifilosofia? Kaunistaa rintamia. Miksi just alhaalla? Ottaa eri osaa rintamia. Mihin kohtaan se tuntuu? Pienillä saa tehdä polttaa. Jep.
kyllä kokeillut, täytyy joskus testata itsekin. Voimapyörä kuuluu Markullakin keskivartalotreenien perusvalikoimaan. Se on hyvä aloittaa tällä vähän rauhallisemmin, niin kuin Markkukin tuossa videossa. Eli ei ehkä ihan pohjille asti ensimmäisiä. Siitä pikkuhiljaa aina lähemmäksi lattiaa. Niin sanottu janda-rutistus, millä saa eliminoitua noi lonkankolistajat. Se puristaan takareisillä tanko tonne väliin. Ja mihin eristää? Lonkankoukistajat pois pelistä, niin ei pysty huijaamaan. Tätä on oikeesti vatsa. Niin, täällä näkyy. Vatsa tekee työ. Sitten kun tanko putoo, niin alkanut väsyä. Joo, treenit treenattu Turussa Aulun kanssa. Oli tarkoitus kuvata vähän, kertoa minkälaista treeniä tässä syksyn ja alkutalven aikana on tullut tehtyä. Itellä on ollut kiekot kassissa aika lailla viimeisestä kisasta syyskuun lopulta asti. Käynyt salilla 5-6 kertaa viikossa. Tavoitteet on aika lailla semmosia, sanotaanko nyt pinnallisia. No jouluun asti on tarkoitus saada vähän massaa, lihasta lisää. Katsotaan, miten se sitten onnistuu. Heti kun vuosi vaihtuu, niin sitten on tarkoitus alkaa pikkusen pudottaa painoa ja kestävyyttä ja ehkä voimaa. Voimareeni ei ehkä painon pudotuksen kanssa onnistu. Mutta katsellaan nyt. Aina sitä puhutaan, että aloitetaan diettiä. Että ei kuitenkaan alastana siirtyy seuraavalla maanantaina, mutta tarkoitus olisi tammikuun alusta maaliskuun puoliväliin ja sitten ehtisi ehkä vähän voimatreeniä vielä tehdä, mutta sitten alkaa kevät olla niin pitkällä, että pitää sitten kaivaa taas kiekot. Ehkä pääsee jo uloskin heittää. Pirkkahallista tulee sitten varmaan käytyä kyllä alkuvuodesta taas sisällä treenaamassa heittojakin. Joo, Karibian sali oli pieni, mutta toimiva. Oli hauska vähän nähdä Tapaniakin tuossa ja sai vähän vinkkejä tuohon omaan treenaamiseen. Lähinnä noihin tekniikoihin ja muihin. Ja katsotaan saako Tapani tästä jonkinnäköisen pätkän tuohon omaan videoblogiin. Ei siinä. Hyvää joulua kaikille ja alkuvuotta ja keväällä nähdään. Kyllä ilmassa, ehkä vain millituhannesosia, mutta kuitenkin. Fierce vastaa PG haasteeseen. Ylätty.